Tässä teille nyt sitä 4 tonni spesiaalia. Myöhässä tulloo kyllä, mutta tehdään tästä videosta nyt semmonen. Terve! Iltahan tää ruppee olemaan. Otetaan vähän hellalla pikku lisää lämpöä. Vai jo 10 astetta vai mitä silloin pakkasta. Mutta tää ei tarvi hirveästi tätä hellaa lämmitten. Antaa kyllä nopeasti lämmin. Minä lupasin teille kertos jossain vaiheessa, kun kaikki ei ole kuullut eikä tiedä tätä. Suuri osa onkin tietysti kyllä. Tietää tää kuvio, miten se meni se sairasteluhomma. Minä voisin nyt pääpiirteittäin yrittää vähän kohta siitä kertoa teille. Mitä muistan, että kovin tarkasti en muista niitä juttuja. Siellä on aika paljon aukkoja ja kakkoksia sen takia, kun kunto oli melko se heikko. Katsotaanhan tästä nyt tulee. Ei tarvi kyllä nyt mitään tehdä tässä ruokaa tai muuta. Hyvä tulee, että laitetaan lämmön takia. Syttyykö? Eli sehän alkoi se kuvio silleen. Silloin tiistaina 17.1. läksi sinne mökille. Ei mitään havaittavissa oireita. Ihan niin kuin täysin terve. Tuohon liittyy luku ottamatta selkää, mutta se on sitten ihan omaa kuviosa. Ja sinne mökille ja keskiviikkona kävin. Niin ja nyt sanon tässä alkuun jo heti ennen kuin jatkan, että en takulla ole vilustunut, enkä ole kastellut vaatteita, että sen takia olisin tullut kippeeksi. En ainakaan tunnusta, enkä ole itse huomannut. 17. päivä sinne mökille ja keskiviikkona 18.1. kävin aamulla kaupungissa vähän asioilla ja ruokaostoksilla ja sitten tuli takaisin sinne mökille ja lämmittelin siinä jotta niitä uuneja takkaa hellaa ja sitten läksin laittaa iskukoukut. En nyt muista tarkkoja aikoja, mutta 3 iskukoukkua laitoin silloin keskiviikkona ja nyt takaisin sinne mökille siitä koukut oli laitettu saunoin siinä ja ihan oli niinku siihen saunaan ja saunan ajaa oli hyvä olo ja sitten vähän saunan jälkeen, olisiko tunnin verran, ja rupesi palentamaan ja vapisutti ja hyvin heikko olo tuli ja minulla ei kuumamittaria ollut mukana siellä silloin keskiviikkona. No torstaina, no se keskiviikon torstain välinen yö, niin se oli ihan selkeästi, huomasin itse, että nyt on kyllä varmasti kuumetta ihan jonkun verran, ei ollut sitä mittaria. No torstaina sitten sain sinne, torstai aamuna arvelin, että nyt lähden heti aamulla hakemaan ne iskukoukut sieltä pois, että jos tässä oikeasti sairastuu ja pahenoo vielä tää tauti, niin ei jää ne koukut sinne. Kävin ne silloin näppäsemässä sieltä ylös ja se yksi hauki oli siellä ja olo ei ollut terve. Sitten sain silloin torstaina sain kuumemittarin sinne ja mittailin sitä kuumetta siinä ja kuume seilas. Tämän koko projektin tai tämän koko sairasteluajan sillä mökillä ollessa, niin kuume seilas kuumeettomasta
tuonne yli 39, olisiko lähellä 39 ja 5 käynyt korkeimmillaan. Et näillä panadoleilla ja puranoilla ja näillä, niin se aina sai tippumaan sen kuumeen. Niin kokonaan, melkein niin kokonaan pois suurimmaksi osaksi. No, olo oli heikko, hirmuiset lihassäryt ja pääsärky ja sitten oli ne käsien pakkoliikkeet ja sormien pakkoliikkeet, varsinkin aamulla ja aamupäivällä. Ne päivän mittaan helpotti. Tähän väliin lisään nyt tässä vielä jälkeenpäin niin pienen pätkän. Eli tämä käsien ja sormien pakkoliikkeet, niin sille ei löytynyt koskaan mitään syytä tai varsinaista aiheuttajaa. Et se hävisi pikkuhiljaa itsekseen kunnon kohentuessa. Et se taas itse asiassa siellä Mikkelissä jo teho-osastolla alkoi silloin keskiviikkona, kun siirrettiin Savonlinnaan, niin se alkoi olla hävinnyt kokonaan. Ja et eipä nuo lääkäritkään osannut sanoa, mistä se johtui, mutta se hävisi itseksi. Sitten perjantaina tein, 20. päivä tein koronatestin, kotitestin siellä, negatiivinen tulos. Ja edelleen sama olo jatkuu, heikko olo on ja kuumetta on ja mittaili siinä silloin, nyt oli jo se mittarikki käytössä. Ja olin siellä mökillä sitten ihan oleskelin ja pääasiassa sisällä ja katselin elokuvia ja kännykästä ja Netflixistä ja muusta ja lämmittelin siinä sitä takkaa ja en saunannut siinä enää silloin. Sitten sunnuntaina 22. päivä ensimmäistä, teinköhän heti aamulla. No jossain vaiheessa kuitenkin tein sen yhdistelmätesti, missä on korona ja influenssatesti, molemmat oli negatiivisia. Sitten silloin sunnuntai aamuna 8 jälkeen, tai silloin aamulla jo heräsi aikaisin ja olo on tosi heikko ja huono. Ja ei sitten Eloisan puhelinnumero, että soitan sinne ja kysyn, mitäkä tehdään. No en oikein löytänyt mistään sitä ja en enää varmaan ihan täysillä niin kuin ollut enää mukanakaan siinä. Sitten arvelin, että soitanpa tuohon ihan 112 ja kysyn heiltä neuvoa. No heiltä sain sitten sen Eloisan päivystysavun numeron. No soitin sinne heti silloin 8 jäljestä sinnekin, kerroin oireet. Siellä oli joku, mikä liian henkilö oli ja totesi oirekuvauksen perusteella, että ei syytä huoleen. Tämä on keskiviikkona alkanut, torstaihin, perjantaihin, lauantaihin, 4 päivää ollut kuumetta. Et viikon verran seurataan sitä, että jos se rupeaa helpottamaan. Että elä tulee lääkäriin, ei kannata tulla. Ja seuraillaan tilannetta. No, tämä on vähän kinkkinen juttu tälleen jälkeenpäin miettiin, puhelinkontakti on otettu sinne. No, ehkä siinä olisi ollut vähän parantamisen varaa sillä vastapuolellakin, kun mainitsin silloin ne hengen ahdistukset ja tämmöiset ja muut. Ja no se homma jäi siihen, minä arvelin, no seurataan tilannetta. Ja no sitten kuitenkin päivällä soittelin sitten sinä äitiin ja emännäkin kanssa ja tultiin siihen tulokseen, että ei tämä nyt voi tälleen jatkuu. No sitten ehdin terveystalon numero, soitin sinne, no eihän tietenkään Savonlinnassa ole viikonloppuna mitään päivystystä terveystalolla. No olo ei kun heikkino ja huonono siinä. Ja niin lauantai sunnuntai välisenä yönä, taisi olla, oliko se just sinä yönä, kyllä oli vähän pahoinvointia, mutta se meni ohi. Mutta valtavat oli ne pakkoliikkeet silloin sunnuntainakin aamulla. Ja ei niin kuin saanut vesipullosta tai limpparipullosta juotua, kun piti kahdella kädellä pitää kiinni. Välillä teki silleen, että se tipahti, niin se aukas nyrkki ja tipahti tavarat käsistä. No sitten silloin sunnuntaina 22. päivä iltapäivällä alkoihan se jotain puolen kahden aikaa. Tuumattiin sitten, että ei voi jatkua tälleen, että nyt on niin huono tilanne. Ja soitin uudestaan sinne Eloisan päivystysapuun. Sainkin uuttua sieltä sitten hoitajan vastaanotolle kello 18 ajaan. Ja ei kun sinne sitten 18. Ja
Sehän huomasikin heti, silloin itse olin jo hyvinkin sekava ja huonossa kunnossa ja niin sanotusti heikossa hapeessa. Ja, että ei niin kuin enää oltu varmaan puolellakaan teholla mukana. Hoitajakin sen huomasi heti siinä, että nyt on tilanne paha. Ja siitä lähti käyntiin sitten se valtava sairaalapyöritys. Heti otettiin kaikki verikokkeet, testit siinä ja just kahoin tuosta jälkeenpäin tuosta omaa kannasta, niin se on silloin sunnuntai-iltana on se CRP ainakin mitattu korkea arvo, niin 598, eli kyllä se sinne aika lähelle 600 meni. Oli se olokin kyllä semmoinen. No siinä sitten nopeasti tekivät ne toimenpiteet, pisti kanyylit kiinni ja useimmat kappaleet ja niitähän oli tuossa ja tuossa ja sitten oli tuossa se mikä ne olla se on, mistä sä oot otettu verinäytteet ja kaikki samasta ja se tunnistaa asennot ja mittailua kaiken mahdollisen ja kateetrit tuli siinä ja mitä kaikkea ne nyt laittokaan ja siinähän tuli sitten hyvin nopeasti se päätös, että nyt äkkiä Mikkelin teho-osastolla ja ambulanssilla siirto sinne ja olisinkohan vähän ennen 10 ollut illalla sunnuntaina Mikkelissä ja teholla ja tilanne oli erittäin heikko. No sinne pääsin ja sit sanotaan se sunnuntai maanantai välinen yö, maanantai päivä ja tiistaitakin, niin ne on hyvin pienillä muistikuvilla itsellä. Että ei ole juurikaan kerrottava. Mutta siitä se rupesi sitten pikkuhiljaa kohenemaan. Siitä tulee arvotkin rupesi laskemaan ja antibiootit rupesi puremaan. Suonensisäisiä tuli useamman parikin kertaa, kun niitä tuli päivässä. Ja kipulääkkeitä paljon ja se oma kun selkä on mikä on, niin se sairaala sängyssä ja paikallaan olot, niin se on yhtä piippiä, ei kun pahentaa vaan tilannetta. Ja valtavat määrät niitä lääkkeitä. Ja sitten sitä seurailivat siinä ja tehohoitoa ja pikkuhiljaa se sitä rupesi nousemaan se tilanne. Ja nyt keskiviikkona aamupäivällä lääkärit tekivät päätöksen, että siirretään Savonlinnaan tehostetun valvonnan yksikköön. Ja olisiko sieltä lähetty keskiviikkona 3 hujakoilla Mikkelistä teholta. Ja Savonlinnaan tehostetun valvonnan yksikkö, että se ei niin varsinainen ihan teho-osasto ole. Mutta hyvin pitkälle aika lähelle sitä. Sinne siirto ja joo, keskiviikko. No se on Savonlinnassa se tehostetun valvonnan yksikkö, se on hyvin pieni tila, siinä onko siinä 4 vai 5 paikkaa. Ja se on ihan täyttä sirkusta niin kuin ympäri vuorokauden. Siellä tapahtuu asiaa, on yö tai päivä tai aamu tai ilta tai mikä hyvää ja valot loistaa, niin enhän me nukkunut siinä juurikaan ollenkaan ja hirmuset on selkäkivut ja torstaipäivä oli aivan järkyttävää oloa. Maha ihan sekaisin, mahaan koski ihan hirveästi koko päivän. Oksetti koko ajan ja aivan niin kuin karsee oloja. No silloin torstaina välätin lääkäri, että olisiko siirretty, tai itse heitin silloin iltapäivällä toivomusta, että pääsisi tavalliselle osastolle. Se olisi vähän rauhallisempaa ja pääsisi nukkumaan. No hyvä, ettei vielä silloin siirretty. Ja no perjantaina sitten, niin en muista näitä päiväkohtaisia tulehusarvojen laskuja, mutta joka päivä se laski ja ihan reipasta vauhtia siitä. Heti kun sinne Mikkeliin pääs, vaan liekki lähtenyt jo täällä Savonlinnassa, kun heti ennen rupeaa lääkitsemään niitä tulehuksia, niin pikkuhiljaa se lähti laskemaan. No perjantaina silloin, moneskas päivä se nyt oli, 27. päivä, kun se on perjantai, niin siirrettiin sitten ihan tavalliselle sairaalaosastolle ja
Sitten perjantai oli vielä hyvin heikko olo ja lisää happea, tulko sitä 4 litralla vielä virtausta siinä. Ja no siitä ne lähti sitten ihan valtavalla vauhdilla eteenpäin korjaantumaan ihan isoilla harppauksilla. Ja lauantaina oli jo huomattavasti parempi. Ja kun lauantai oli vielä aika huono päivä, kyllä. Joo. Mut sunnuntaina oli jo huomattavasti parempi. Ja maanantaina oli jo silleen, että jes, nyt on niinku ruppeet korjaantumaan ja vauhdilla. Ja siellä rupesi sitten ruoka maistumaan silloin alkuviikosta heti osastolla ja oikein uotti niitä ruoka-aikoja ja pyyti lisääkin. Kahvaan, että yhdenkö leipäpalasen vaan annatte antakin lisää, nyt on niin kova nälkä ja ruokoa männö. Ja hirveästi piti juuva mehua ja vettä ja vissyä ja kaikkea nesteytyksiä. Ja siinä vaiheessahan niitä enää hetkinen. Tiistaina se on vähän semmoista, lääkärit kierti siinä ja niin maanantai-iltana alkoi se omituinen tuo kipu tässä niin kuin sanotaan tässä vasemmalla puolella selkää jollain näillä korkeuksilla, että se tuli niin kuin hengittäessä aina niin kuin syvää henkeä vettä. Itse asiassa nyttenkin vielä tuntuu, nyt on siis kun tätä kuvaa niin perjantai-ilta. Perjantai-ilta ja moneskas päivä se nyt sitten on. Kolmas päivä. Nyt unohdin jo mitä olin sanomassa. Niin on edelleenkin kipeä, mutta se niin kuin pikkuhiljaa tuntui siitä antavan periksi, että nyt on syönyt useamman päivän antaa lihas relaksanttia ja keuhkokuvat otettiin viimeksi. Hetkinen. Ei eilen. Toissapäivänä otettiin keuhkokuvat. Ja samoin ultralakahto se keuhkolääkäri. Keuhkot, ettei ole nestettä. Ja keuhkokuvat oli jo siistiytynyt ihan huomattavasti siitä lähtötilanteesta. Että vasen keuhkohan tässä niin kuin otti kovimman iskun vastaan. Ja sehän oli silloin vielä sunnuntaina, kun menin sinne Savonlinnan päivystykseen ja alkuviikkoa, maanantai, tiistai, keskiviikko, torstainakin oli vielä hyvin sotkunen se vasemman puolen keuhko ja perjantaina kanssa. Ja siitä se rupesi sitten pikkuhiljaa siistiytymään ja sitä mukaan sitten olo kohentumaan. Ja viimeiset otettiin silloin toissapäivänä niin vasemman puolen keuhkossa alaosassa näkyy enää niin kuin semmoista huonoa aluetta. Mutta keuhkolääkäri ennusti sitä, että se on niin kuin ennuste on hyvää, että se korjautuu täysin ennalle, että ei pitäisi jäädä niin kuin oireita tai vajaavaisuuksia siihen keuhkon toimintaan. Ja munuaisten tässä kävi niin kuin aivan siinä äärirajoilla. Lääkäritkin ihmetteli, miten ne lähti toimimaan niin hyvin ja toimii, ei mitään oireita ole. En muista niitä arvoja lukemia. Se CRP vaan jäi mieleen, että se kävi siinä USA-kantturoilla. Mutta sanovat, että munuaisarvotkin kävi niin lähellä siinä, että ihmekö ei tullut vaurioita. Ei onneksi tullut, ainakaan näillä näkyy. Kyllä tää niinku voiko sanoa, että tauti oli aivan hirveä. Sitä ei voi kukaan käsittää, joka ei ole kokenut pahaa, vaikeita keuhkokuumetta. Tai veikkaisin, että ei voi käsittää. Et ne, jotka sen on kokenut, ja varsinkin näitä vaikeimpia versioita, niin varmasti tietää, minkälainen tauti on kyseessä. Että ei hirveästi naurata. Ja nyt on perjantai, eilen pääsin pois sieltä sairaalasta. Keskiviikko aamuna. Hetkinen, tiistaina. Tiistaina kun ne tiputti hapenvirtauksen sitten aika pienelle.
Ja keskiviikko aamuna pikkasen ne 9 nykäsi happiviitset pois. Ja ruvettiin seuraamaan, että pärjätäänkö siinä ilman lisää happea. Ei ilman happea, ei pärjää kovinkaan moni ihminen varmasti, mutta ilman lisää happea. Ja siitä se sitten lähti menemään ja parin tunnin kohdalla me ajattelin, että näinköhän tässä nyt oikeasti käy sille, että ei niitä tarvi enää laittaakaan niitä happiviksiä. Eihän niitä tarvinnut. Et se oli sitä myötä se leivä. Ja tässä sitä nyt ollaan sitten kotona. Et siinähän matkan varrella otettiin lukuisia keuhkokuvia ja kaiken maailman kokteita ja testejä. Ja niitä en rupea muistelemaan, enkä muistakaan, enkä tiedäkään kaikkia, kun olin aika pihalla välillä. Mutta kuitenkin, ja seurattiin hyvin tarkkaan sitä tilannetta. Ja lääkäreiltä olen kysynyt ja on puhuttu paljon sitä asiasta. Kaikki mahdollinen, mitä heillä mieleen, no ei nyt varmaan ihan kaikki mahdollinen, mutta niin kuin suurin osa mitä heillä mieleen tulloa ja vaihtoehtoja on, niin on kaikki tutkittu ja syytä ei ole löytynyt sille keuhkokuumeelle. Et kaiken maailman virukset ja myyräkuumeet ynnä muut legion, mitä näitä on, WC-eläviä ja näitä, niin kaikki on tutkittu ja veriviljelyt tehty ja ei löydy syytä. Eli määrittelemätön, vaikea ja laaja keuhkokuume oli tämä tauti. Ja kuudessa saassa, kun kävi se serpi, niin se on se raja, tässä on niinku semmoinen lukema, että olisi voinut päättyä huonosti tämäkin tarina. Että voi olla hyvinkin niinku viime hetkillä sinne sairaalaan. Mutta luojan kiitos, minut sinne vietiin ja puoliväkisin. No ei nyt ehkä Nepskö laske kissa sisällä. Että itsehän olin niinku sitä mieltä, että en lähde vielä lääkäriin, että seurataan nyt vähän aikaa, mutta onneksi läheiset oli tiukkana. Emäntä ja vanhemmat ja lähestulkoon pakottivat varraamaan ajaa sinne ja lähtemään sinne lääkäriin. Ja hyvä niin. Kiitoksia heille kaikille. Ja valtava suurkiitos teille, kun olitte tsemppaamassa ja kannustamassa ja mukana ja turamummi ja turaukin kanssa kuulitte pieniä pätkiä uutisia ja tilannepäivitystä, miten menee ja näin. Et se on ihan sanoin kuvaamaton ja uskomaton tunne, miten hienoa on niinku nähdä, miten olette niinku täysillä mukana tässä hommassa. Että en mitään säälipisteitä en tällä hae, mutta niinku kyllä se auttaa jaksamaan ja sanattomaksi vettä. En osaa sanoa kyllä nyt oikein mitään tähän. Muuta kuin kiitos. No. Eipä siinä. Hyvä näin. Eilen aamulla otettiin ne verikokkeet vielä. Oliko se eilen aamulla oli ja 11, eilen vai toissa aamulla vai iltana. No kuitenkin päivä pari sitten, niin 11 oli CRP silloin ja nyt vielä viikon verran mennään suun kautta antibioottia ja sitten tietysti jatkuu nuo omat kipuihin liittyvät lääkitykset ja nää, mutta kyllä se tästä. Arvelin vain jossain vaiheessa silloin
alkuaikoina, kun jossain talokuussa olin, että olin hyvinkin varma, että tästä ei kyllä selviä eikä henkiin jää. Ja jos jää, tämä tullut kestämään sairaalajakso pitkään. No ei se kestänyt kyllä hirveän pitkään, että loppupeleissä niin hyvinkin nopeasti meni ohi. Tai rupesi niin kuin kunto kohenemaan. Et nyt on vaan niin kuin oltava hyvin tarkkana täällä kotona. Ja jos pakkanen niin kuin näyttäisi kiristyvä, onko se huomenna, niin pysyy tällä, ihan tällä sisällä. Se on jo kaikkein turvallisinta nyt vähän aikaa. Ehkä. Tai jos lähtee ulos, niin sitten pukkeutuu lämpimästi ja kaulapiiloon ja vetteen vaikka kaulahuivi tehdä. Ei ihan sitä kylmää raakaa ilmaa menee. Ja kanoja kävin ihan vähän kurkkoamassa tuossa ja työkin olitte mukana. Ja sinne en nyt mene lähiaikoina. Ainakaan ilman hengityssuojainta. Mutta rauhallista käpehtimistä ja köpöttelyä ja ynnä muuta tässä kotona. Tämmönen oli tää sairaalareissutarina ja toivon mukaan nyt ei hirmuisia tai minkäännäköisiä takapakkeja tässä tulisi eikä jälkitauteja. Ja sen aion ottaa sen rokotteen vielä, sanovat, että sitten kun toipunut kunnolla, niin pari kolmen viikon päästä ehkä se keuhkokuumetta vastaa se rokote, mikä se nyt oli nimeltä. No en mä nyt muista sitä, mutta no ei nyt tule mieleen, no on mulla se tuossa ylhäällä ja siihen on, olko se tässä. Niin, pneumokokkirokoote. Sen aion ottaa, mutta sitä ei kuulemma kanta ihan heti vielä ottaa. Sitten kun on kunnolla tervehtynyt, niin sitten resepti on jo siihen. Ja sehän on aika arvokas. Sanoiko ne, että se on peräti melkein 100 €. Mutta kyllä minä sen otan. On nimittäin semmonen tauti, että ei mielellään. No sehän ei tietysti kaikkia keuhkokuumeen muotoja vastaan, niin se ei tietenkään suojaa, mutta ainakin oman käsityksen mukaan, mutta pneumokokki näitä vastaan, niin ainakin pitäisi suojata. Se jää ilmeisesti ikuiseksi mysteeriksi, mikä tämän keuhkokuumeen aiheutti. Et silloin heti sunnuntaina, niin ne aiotaan Savonnan päässä ottaa nämä kaikki hyvin laajatkin näveriin. Jutut ja lääkärit oli sitä mieltä, että veressä on aivan varmasti joku virus kasvaa tai joku, niin ei mitään löydy, eikä ole löytynyt. Siellä ilmeisesti, onko siellä vielä jatkunut veriviljelyt tai jotkut menossa. Mutta ei ole tullut sieltä niin kuin löytynyt syyllistä. Mut siinä oli nyt vähän tarinaa tästä keuhkokuumeen kulusta. Olkoon tää nyt sitten vaikka 4 000 spesiaali. Kun se sattuneesta syystä meni se 4 000 rajaa rikki just silloin, kun itse olin kykenemätön tekemään spesiaaleja siihen. Niin se nyt jäi tekemättä, mutta olkoon vaikka sitten tää se spesiaali. Tai sitten ihan tavallinen video. Myöhässähän tää on, että onko siellä jo 4 200 tilaajaa vai mitä siellä on, vai enemmänkin. Kiitoksia kaikille kanavan tilaajille ja katsojille. Ja erittäin hienoa ja mukavaa niitä kommentteja lukee. Mutta sen me vielä tässä nyt on itse miettinyt asiaa, kun niitä kommentteja totta kai saatte laittaa ja ehdottomasti kirjoittelette niitä kommentteja. Niitä on erittäin mukava lukea. Kaikki luen ehdottomasti. Kaikki kommentit. Mikä siellä ropeiltaa? En tiedä, kuulenko jo harvojakin.
Niin, luen kaikki kommentit aivan varmasti, mutta nyt alkaa olla se tilanne, että niitä kommentteja tullaan niin älytön määrä, että mie en pysty ehkä kaikkeen enää vastaamaan. Mutta reagoin vaikka peukkuu painamalla tai jotenkin. Mutta se on oikeasti niin erittäin hienoa nähdä, miten hieno porukka on seuraamassa näitä videoita. Ja kaikki nekin, jotka ei ole kanavaa tilannut, mutta vaan kahtella näitä videoita, niin kiitoksia heillekin. Ja kaikille, ja kommenttihomma on semmonen, että jos me kaikille rupeen vastailemaan, se on nyt vaan karu totuus, että mulla mennään ihan hirveästi aikaa siihen, jos me kaikille rupeen tarinoita kirjoittamaan. Saattaa satoja kommenttia tulla, niin. Mutta luen kyllä kaikki ja vastaan vaikka sitten ihan lyhyestikin. Hieno hommahan tää on ja mukava on tehdä videoita. Ja ilmeisesti teillekin on siitä ollut jotain iloa, kun kahtelette niin ahkerasti näitä turaukon touhuja. Tämmönen voi olla virheitä noissa sairaalan näissä ajankohdissa tai näissä päivässä, mikä päivä tapahtui mitäkin, ja samoin sillä mökillä, kun en niin tarkkaan muista kaikkea ulkoa. Ja sitten on ne huonoimpina päivinä on ne muistit, tai ne kokonaan on niin kuin filmipoikki joiltakin pätkiltä, että en muista mitä tapahtui. Mutta se nyt on tässä vaiheessa turha nyt enää. Pääasia, kun kuntoon tullaan ja näyttäisi tulevan. Mutta semmoista ne. Lämmittelen tässä, että on hella ja vahe, ettei kissat hyvii tähän. Ja ei ne ole kyllä nyt silloin, kun on lämmittänyt, niin ei ole kertaakaan hypännyt. Ja kai niillä jonkinnäköinen vaisto. Osohan se niillekin se vahinko tapahtuu, mutta jonkinnäköinen vaisto niillä varmaan on tätä vasta. Ei kun hyvät kiitokset ja hyvät päivänjatkot kaikille. Ja kahdellahan taas jossakin vaiheessa jotta askarettaa. Ei kun morjesta.